Eli homman nimi on suunnistasujuvammin.fi. Oikein näppärä nimi ja lähdettiin totta kai heti siitä, että hieno logo piti suunnitella koko hommalle ennen kuin mitään niin kuin muuta oli tehty. Ja nyt kun tämä on tarkoitus nauhoittaa, tämä video laittaa jako YouTubeen, niin lyhyesti vielä itsestäni. Eli mä oon Joel Hakala, suunnistan Anglimen Ankkurissa ja oon näitä verkkopalveluverkkojuttuja tehnyt erojumeista.fi, myynyt verkkokurssia, ja siitä syntyi ajatus, että mitä voisi tämmöistä etäjuttua, videojuttua suunnistuksen parissa tehdä. Ja tämä on nyt sitten se aihe, jakaa tämä niinku idea, visio ja etsiä, että resonoiko tämä muiden suunnistajien kanssa, löytyykö tyyppejä, jotka lähtisivät mukaan rakentaa projektia. Ja koko homman visio lähtee nyt liikenteeseen siitä, että kaikki se niin kuin suunnistusvalmennus, tietous, oppi on niin kuin olemassa. Suomessa on ihan hitosti suunnistuksen osaajia. Mutta se on aina ihmisten takana. Kukaan ei ole tähän mennessä vielä digitalisoinut, vaikka me voitaisiin nyt laittaa se videoille ja muuhun matskuun. Sitten se voitaisiin koota helposti ymmärrettävää, mielenkiintoiseen muotoon. Jokainen tietää, että voi olla tyyppi, jolla on teoriaosaamista, osaamista vaikka kuinka paljon, mutta ne voi olla tosi kuivia esittelemään. Ne ei ole välttämättä kaikkein mielenkiintoisempia niin kuin opettajia siihen juttuun. Niin se, että se voidaan koota myös semmoisella tavalla, että sitä matskua on tosi kiva kuluttaa. Se on hauska oppia sitä, että se ei ole vain niin kuin kuivaa teorialuentoa. Ja just se, että se olisi kaikki saatavissa yhdessä paikassa. On, suunnistuksesta on kirjoitettu jotain kirjoja, on jotain muutamia videoita ehkä löytyy netistä, ja sit suurin osa siitä osaamisesta on sen jonkun valmentajan tai kokeneemman suunnistajan taustalla. Ja perinteisesti meillä on tämä homma pyörinyt silleen, että seurassa on aina kokeneempia tyyppejä sitten, jotka valmentaa nuorempia ja niin poispäin. Mutta sen ei tarvitse enää nykyään olla pelkästään niin. Ja sitten tässä on, kun miettii vielä se, että sitten kun meillä on joku kokenut suunnistaja, joka jossain kohtaa sitten lopettaa valmennushommat, kun vaikka ikää tulee tai että kuolla kupsahtaa, niin ne sitten vie sen kaiken tiedon ja viisauden mukanaan hautaan, niin sekin on semmoinen puoli, että me voidaan oikeasti koota se tieto kasaan sille, että se on myös sen arkistoimista sitten tuleville sukupolville. Ja sitten tämä lisäpalikka, mikä tähän nyt syntyi, kun juttelin porukan kanssa, oli se, että voisi olla myös sitten seuroissa tai muuallakin ehkä niin kuin kiinnostusta, että tehdä sellaista etävalmennusta, vaikka just videopuheluiden välityksellä. Et yksi osa palvelua tai yksi palvelu voisi olla se, että mitä on videokirjastoa, videomateriaalia olemassa, ja sitten voisi olla tarjolla myös etävalmennusta. Siitä puhutaan vähän tarkemmin tuolla myöhemmin. Se on niin kuin sellainen ajatus, mikä on tässä kypsynyt. Pelkän videokirjasto-ohjeen. Sitten just se, että työllistää suunnistaja lajin pariin reilun palkkauksen. Suunnistus on perinteisesti talkootyötä. Moni sanoo sitä, että on tullut tehty ehkä satoja tuhansia tunteja lajin parissa niin kuin ihan hyvän tekeväisyydestä tai nimellistä jotain palkkaa palkkiota vastaan. Mutta se, että kun lähdetään rakentamaan niin kuin tämmöistä ihan niin kuin bisnestä liiketoimintaa, niin siinä on mahdollisuus tarjota reilu palkka siitä vaikka sille valmentajalle tai tekijälle. Ja se on mun mielestä se seuraava steppi, mikä tässä koko meidän suunnistusyhteisössä pitäisi ottaa. Se talkohomma ei ole enää nykypäivää, seuroilla enemmän ongelma se, että mistä löytää tekijöitä, joilla on aikaa ja energiaa tehdä sitä. Ja mä uskon, että suomalainen suunnistuskentäkin ottaisi pompun eteenpäin, kun me saataisiin yhä useampi intohimoinen tyyppi, vaikka täyspäiväisesti työskentelee suunnistuksen parissa. Jokainen tietää, että se kehitys ja tietotaidon karttuminen kasvaa harppauksiin, kun on enemmän aikaa ja energiaa laittaa siihen juttuun paukkuja. Ihan samalla tavalla, että se voi olla paikotellen haastavaa vaikka se urheilu, jos pitää pyöritellä joku duunit ja opiskelut ja muut siinä ohessa. Mutta ihan vaikka suunnistusvalmentajalla, että hei, jos sä tekisit täyspäiväisesti sitä, kuinka nopeasti sä kehityt paremmaksi siinä hommassa, kun enempi aikaa ja energiaa laittaa siihen lajin pariin. Aloitetaan käymään läpi, että mikä se ajatus nyt siinä on siinä verkkopalvelussa, mitä niin kuin oltaisiin rakentamassa, mikä se tämän hetken ajatusvisio siinä on. 3 kohderyhmää, mitä tässä on nyt hahmotellut, mitä ne periaatteessa olisi. Yksi on aloittelija. Tosi monen, kenen kanssa juttelin, niin ne sanoisivat, että
aloittelijoissa on kiinnostusta, joilla ei ole mitään niin kuin, ne on tarjolla välttämättä, mitään suunnistusvalmentajat, suunnistuskoulu ei ole välttämättä, etenkin nyt korona-aikaan sitten vielä tämmöiset etäjutut. Että ihan semmoiset suunnistuksen alkeet jollekulle, joka nyt on kiinnostunut lajista ja on käynyt ehkä muutaman kerran kuntorasteilla ja se niin kuin, laji, niin kuin, innostus siihen lajiin ja sen parissa jatkaminen voi olla aika paljonkin ehkä kiinni siitä, että oppiiko ne jipot ja alkaako lippu löytyy vai meneekö siellä mettässä aina 1,5 tuntia kahden kolmen kilsan radalla. Sitten on totta kai se kaikkien tapahtumien isä ja äiti ja joulu, Jukola, mihin lähtee paljon ihan tavistakin liikkeelle ja varmasti keväällä kuntorasti kävi, jos on paljon semmoista, joita niinku se Jukola mietityttää siellä, että ei hitsi joku 9 kilsan tai 12 kilsan rata pitäisi siellä selvittää, että miten tuosta selvitään. Niin ihan hyvin voisi tarjota sitten Jukola-koulua, joka keväisin etänä. Sitten ehkä niin kuin kaikkein vaikein kohderyhmästä kilpailijat, jotka nyt on sanotaan sillä tasolla, että on se lisenssi taskussa ja käydään ainakin yhdessä SM-kisassa vaikka vuosittain. Mutta sitten taas toiset on kaikkein aktiivisimpia niin kuin harrastajia, että kysymys on, että mitä sitten heille voitaisiin ehkä tarjota, onko siellä kiinnostuneita, jotka tämmöistä videomateriaalista muusta olisi kiinnostunut sitä ostamaan. Ja sitten ehkä neljännen kohderyhmän heittäisin tuohon, että onko sitten siellä semmoinen harrastajaporukka, joka on sitä, että niillä on ehkä se lisenssi, ne käy joissain kisoissa, mutta ne ei koskaan panostanut lajiin niin paljon, niille ei koskaan välttämättä hirveämmin valmennusta ollut, mutta voisi olla kiinnostusta kuitenkin vähän opetella niin kuin suunnistusta paremmin, että nauttisi lajista enemmän. Ne on ehkä niitä, joilla ei ole sellaista tulostavoitetta, mutta käydään kisoissa tapahtumissa, koska se on hauskaa haastaa itteensä. Mä en tiedä, tämä on näitä niin kuin juttuja, mitä pitää sitten niin kuin käytännön testaamisen ja kokemuksen kautta hioa, että mitkä ne kohderyhmät on, kuka siellä ostaa, mitä ne tarvitsee, ja sitten luoda palvelua sen mukaan. Tuleeko nyt jollakulla näihin kohderyhmiin liittyen jotain ajatuksia mieleen, että onko se joku kohderyhmä, mitä ei ole ehkä tässä kohtaa heitetty ilmoille tai muuta. Yes. Jatketaan tiepäin. Sitten se sisältö tässä verkkopalvelussa, niin yksi olisi nimenomaan se videokirjaston ja valmennusvideot. Ja siinä on kaksi osioa. Yksi olisi se ikivihreä sisältö. Semmoisen suunnistuksen perusteiden opetus, muuttumattomat perusjutut, mitkä niin kun kerran on video laitettu purkkiin, niin that's it, sitä ei tarvitse todennäköisesti missään kohtaa enää muokata. Erilaista suunnistusopetusmateriaalia, vaikka erilaisista suunnistusajattelusta, suunnistustekniikasta, mistä kukin löytää sitten niin kun itselleen sopivan sapluna. Tai mikä tahansa muu suunnistukseen liittyvä sisältö. Olen miettinyt, että miksei se voisi ihan hyvin olla vaikka jotain suunnistukseen liittyviä juttuja dokumentoimista, että minulla muutama päivä sitten oli sellainen idea, että voisi olla niin kuin hemmetin hienoa tuottaa vaikka jotain vähän tämmöistä niin kuin historiikkia tai jotain dokumentaatiota siitä, että miten tämä laji on kehittynyt vaikka jostain, että miten tämä Jukola on aikoinaan niin kuin saanut alkunsa ja tämmöisistä jutuista, mikä on luoteita, on semmoista ikivihreitä sisältöä, että kun se on kerran hyvin tehty, niin sitä ei tarvitse välttämättä enää uudelleen tehdä tai korkeintaan pieniä päivityksiä. Sitten toinen puoli olisi se päivittyvä sisältö, eli isommista, tärkeimmistä kisoista, isoista viesteistä, viestiliigasta, suunnistusliigasta, SM-kisoista, mitä tämmöistä on, niin kisaennakkoanalyysi kiinnostaa etenkin sitä kilpailijapuolta ja saattaisi heille olla ehkä just se, mikä tekee niin palvelusta silleen mielenkiintoisen, että siitä voisi maksaa, vaikka se itse perussuunnistusopetus olisi tuttuu kauraa. Sitten erilaiset urheilijoiden valmentajien haastattelut, että on se vaikka sitten, että MM-kisojen jälkeen sieltä on tämä MM-kisakävijöitä haastatteluun ja heidän kanssaan perataan vaikka sitten se, että miten sitä suoritus meni ja niin kuin saadaan se urheilijan oma niin kuin näkemys ja sieltä niin kuin suorituksen sisältä. Itse kiinnostaisi ainakin tosi paljon nähdä noiden niin kuin, ihan niin kuin Suomen kärkityyppiä, niin kuin päästä kuulemaan, että miten ne vaikka analysoivat sitä omaa tekemistä, mitä siellä suorituksen sisällä tapahtuu, että jos katsoi sitä MM-kisalähetystä ja jälkikäteen jonkun lyhyen haastattelupätkän näkee, niin siitä ei vielä paljon irti saa, mutta sanotaan vaikka puolen tunnin haastattelu, läpikäynti siitä, että mitä siellä vaikka MM-viestin avausosuudella vaikka tapahtuu, niin se olisi kyllä niin kuin varmasti kelle tahansa suunnistajalle hyvää matskua sen oman suunnistusajattelun kehittämiseen. Ja sitten erilainen harjoitusmateriaali. Tämä oli niin kuin tosi hyvä, mitä niin kuin Otto heitti.
että esimerkiksi on se sitten vaikka reitinvalintatehtävää tai muita tämmöistä, kun valmis vaikka kuivaharjoittelumatskua, mitä voi vaikka talvikaudella tehdä, jos niinku, ei vaikka niinku, no, lunta on maassa, on kylmät kelit, eikä muutenkaan sit käydä niin paljon suunnistamassa. Niin se on semmoinen, että vaikka olisit kovemmankin tason seppä, niin se, että jos olisi hyviä laadukkaita harjoitusmateriaaleita tuossa videokirjastossa, että sieltä vaan lähdet kahlaamaan läpi, niin se on semmoista, niin kuin voi olla ajansäästöä porukalle tai vaikka seuroille, että hei, ei meidän tarvitse käyttää meidän resursseja se niin kuin materiaalin luomiseen, että me voidaan sanoa meidän niin kuin urheilijoille, että hei, tuolla on noi materiaalit, käykää tosta läpi. Ja sitten jos mietitään, että jotain reitinvalintatehtäviä vaikka luodaan, niin on yhdessä paikassa saatavissa, niin aina tulee se seuraava sukupolvi suunnistajia, joille se tehtävä on taas uusi. Ja sitten taas, kun on vuoteita semmoiset, että on kerran käyty läpi, sä muistat sitten, mikä se oikea reitinvalinta siinä niin kuin oli, niin joka vuosi ne kokeilemat suunnistajat, jotka sitten on viime vuoden matskut käynyt läpi joka talvi, ehkä kaipaa uusia matskuja. Ja se voisi olla just se puoli, mikä on niin kuin, että syy aktiivisuunnistajalle ehkä niin kuin maksaa palvelusta vaikka se 100 per vuosi, kun kokee saavansa aina uutta freshia sisältöä, josta on oikeasti hyötyä. Ja aika paljon tässä meidän lajissa on kuitenkin myös se, että perusteet on, teoria on niin kuin yksi osa-alue oppii, mutta sitten se, missä hiotaan oikeasti taitoa, on se käytännön toteutus, ne käytännön harjoitteet. On se sitten siellä mettässä tai vaikka sitten kuivaharjoittelu, mielikuvaharjoittelu, missä tehdään niitä toistoja ja hiotaan sitä niin kuin ajatusta, että siitä tulee niin kuin automatiikkaa. Tuleeko tähän videokirjaston sisältöön liittyen jotain mietteitä? Yes. Ja sitten lisäpalikka olisi se, että voisi olla se keskustelufoorumi, missä esimerkiksi valmentajat olisi vastaamassa, että porukka saa kysellä kaikennäköisiä kysymyksiä, juttuja, mitä tulee mieleen, jakaa vaikka sieltä kuntorastialta joku kepsikäppyrä olla silleen, että no, että hei, mitäs tuossa vitosrastilla olisi pitänyt tehdä, että en löytänyt koko rastia, että mikä niin kuin meni pieneen. Lisäarvoa sinne asiakkaalle ja on niin kuin hyvä paikka sitten olla yhteydessä asiakkaiden kanssa nähdä, että mitkä ne suurimmat kysymykset on, polttavimmat perunat, mihin sitten videomateriaalikin niin kuin kaivataan. Sitten se sisältökartta, mitä nyt tähän mennessä on hahmoteltu. Näkyykö tämä sisältökartta nyt kaikille? Näkyy. Kuuma taas pikkasen. Eli tässä on nyt hahmoteltu silleen, että boldattu pääotsikko on yksi semmoinen verkkokurssi, kokonaisuus siellä kurssialustalla. Sitten seuraava pykälä on yksittäinen kategoria. Yksittäisen kategorian alla on sitten yksittäisiä videoita, moduuleja ja oppitunteja. Ja sitten on yhteen oppitunti, yhteen videoon vaikka linkittyviä sitten pääpointteja alueita. Ja tähän mennessä mitä on hahmoteltu, että ne kategoriat, osa-alueet oli se, mitä ne sisältäisi, niin yksi olisi ihan lajin perusteet. Nämä on ehkä semmoisia vähän enemmän sinne niin kuin aloittajalle ja suunnalle, mutta voi täälläkin olla edistyneille aktiiviharrastajille jotain tarjolla. Eli ihan karttamerkit, kartan teon säännöt, standardit, kartan tekijän näkemyksen ymmärtäminen, ihan vaikka niin kuin, tosi mielenkiintoinen juttu varmaan monella suunnistajalla olisi niin kuin, päästä näkemään joku video, missä joku niin kuin avaisi, että hei, miten se suunnistuskartta nyt ihan oikeasti niin kuin käytännössä tehdään. Esimerkiksi itse olisi erittäin kiinnostunut näkemään jonkun pätkän siitä, missä joku kartan tekijä oikeasti näyttäisi, että tästä tämä lähtee, näin tämä tapahtuu ja näin tulee sitten valmis lopputulos. Sitten rata, erilaiset kilpailumuodot, ymmärtää niiden vivahteet ja erityispiirteet. Ja esimerkiksi ratamestarin näkemystä, että jos näkee sen vanhan kartan siitä kisamaastosta, niin oppii heti niin kuin hahmottaa, että mitäköhän tästä kisassa niin kuin on tulossa, millaisia haasteita siellä on tarjolla. Kaikki kompassin käyttöön liittyvät jutut, esimerkiksi millaisia erilaisia kompasseja on, miten ottaa suunta, vaikka miten käyttää kompassia erilaisissa tilanteissa, mitkä on yleisimmät virheet. Siellä voi olla eri tason opastus ihan aloittelijalle tyyliin, että näin pidät kompassia kädessä, ja sitten edistyneemmille tyypeille siellä voi olla vaikka eri suunnistajien niin kuin uniikkeja tapoja, että miten he ajattelevat sitä kompassin käyttöä ja miten he sitä käyttävät. Sitten erilaiset maastoanalyysit, maastoesittelyt, miten niin kuin suunnistaminen eroaa eri maastotyypeissä. Ja sekin voi olla jaettu vaikka 3 osioon. Siellä on aloittelijalla vaikka semmoinen perus
peruserot tässä suomalaisissa maastotyypeissä. Sitten sille Suomessa kisoissa kävijälle semmoinen, että hei, Suomen maastotyypit eripäin Suomeen, millaisia juttuja se vaatii suunnistuksen suhteen. Ja sitten kilpailijoille, huippuille, vaikka niille junnuille, jotka niinku ehkä haluaa tähdätä jonnekin korkeammalle, niin sitten voi olla semmoista, niinku, että hei, katsotaan siellä maailman mittakaavasta, mitä löytyy Euroopasta, mitä löytyy Ruotsista, Norjasta, semmoinen kansainvälinen taso. Sitten seuraava osio olisi suunnistustekniikka, sellaisessa ajattelu, kaikki vaikka siitä reitin valinnasta, miten niin kuin poimissa oikea reitti sieltä, vaikka kartan lukeminen vauhdista, se maaston hahmottaminen, mitä tehdä, kun vaikka niitä virheitä tulee. Tässä teille voi tulla lisää moni juttu, mitä niin kuin ehkä tulee mieleen, että mitä tähän voisi lisätä. Mutta tämä on semmoinen niin kuin dokumentti, mihin mä jaan sen tämän sitten niin kuin kaikkien saataville sille, että tähän kuka tahansa voi käydä lisää kommentteja. Tämä on semmoinen, mihin niin kuin etenkin kaivataan niin kuin mielellään kommentteja, ajatuksia, että mikä se sisältö kartta niin kuin on, koska se asettaa sitten sen vision, että mitä lähdetään toteuttamaan. Eli niin kuin mitä tarkempi kartta meillä on siitä, että mitä ollaan tekemässä, mitä ne jaotellaan eri niin kuin kategorioihin, eri niin kuin moduuleihin, video-oppitunteihin, niin sitten kun sitä videomateriaalia lähdetään tekemään, niin toivottavasti saadaan heti alusta asti tehtyä semmoista videomateriaalia, mitä ei tarvitse uudelleen tehdä myöhemmin sen takia, että hei, että no me ei silloin, meidän visio oli niin epämääräinen, että nyt meidän täytyy tehdä samat videot uudelleen, koska ne ei toimikaan nyt meidän niin päivitettyyn visioon. Eli mitä parempi kartta meillä on, kun lähdetään liikenteeseen, sen paremmin kaikki muut jutut sen jälkeen sujuu. Sitten oma kokonaisuutensa on mun mielestä sit ihan se suorituksen hallinta. Kuinka pitää se keskittyminen olennaisessa? Mitä tehdä, kun se keskittyminen herpaantuu? Vaikka se tunteiden hallinta, mitä niin kuin kaikkea siellä suorituksen aikana voi mennä pieleen. On yksi juttu niin kuin osata tekniset jutut, ja toinen juttu on niin kuin osata tehdä se sitten niin kuin kisassa oikein ja pitää se niin kuin pääkoppa kasassa. Sitten on se suunnistusharjoittelu, että mitä erilaisia harjoitteita nyt voi tehdä. Miten sitä analysoidaan sitä omaa tekemistä, mitä siitä voi oppia. Ja just vaikka niitä valmiita kuivaharjoituksia, että voi vaan napata siitä harjoituksia ja lähteä toteuttamaan. Sitten etenkin kilpailijoille, niin mun mielestä ihan sit oma kokonaisuutensa on sit vielä se, että se, miten sitten oikeasti niin kuin siinä tärkeässä kisassa onnistutaan. Ihan miten siihen valmistaudutaan, on se sitten vaikka katsotaan vanhoja karttoja, ravintopuoli, henkinen puoli, harjoittelu, mitä vaikka fyysisessä harjoittelussa otetaan huomioon edellisen kuukauden aikana, jotta ollaan valmiina siihen tärkeäseen, vaikka kauden tärkeimpään kisaan. Sitten erittäin iso osio, mihin nyt ei ole mitään sisältöä vielä laitettu, on sitten se fyysinen harjoittelu ja kaikki siihen liittyvä, erilaiset ominaisuudet, miten talvikaudella harjoitellaan, miten niin kuin kesäkaudella ja mitä muuta tähän liittyy. Tämä niin kuin itsessään voisi olla, niin kuin, tai tämä voi olla niin kuin ihan älyttömän iso kokonaisuus, jos sitä lähtee oikeasti pilkkomaan niin kuin kunnolla osia. Mutta tämä on etenkin semmoinen, niin kuin missä jos miettii, että talvikaudella, että jos nyt lähdetään matskua tekemään, niin monelle olisi ajankohtainen juttu, että miten se nyt tässä talvella treenaisi, niin olisi niin kuin just ajankohtainen osa-alue siitä jotain matskua tuottaa. Sitten yksi osa-alue olisi ne kaikki kisaennakot, analyysit, jotka sitten myös jäisi sinne arkistoon, että joku voi myöhemmin käydä kahlaamassa niitä vanhoja juttuja sieltä läpi. Sitten olisi ne erilaiset haastattelut, ne voi koota sinne yhteen paikkaan. Sitten olisi yksi oma kurssi, kokonaisuutensa juttu olisi se aloittelijoiden kurssi, ja sitten voisi olla se Jukola-koulu on silleen, että hei, että näin tämä Jukola toimii, nämä on Jukolan erityispiirteet, että nyt kun olet ekaa kertaa vaikka tulossa Jukolaan, niin tässä on ohjeistukset, millä osaat toimia oikein ja saat onnistuneen suorituksen sieltä. Herääkö mietteitä sisältökarttaan, mitä tässä kohtaa haluaisitte heittää ajatuksia? Tuntuuko jotain matskua, mikä teidän mielestä pitäisi olla selkeästi täällä? Tuntuuko liian isolta kokonaisuudelta? Onko joku kategoriat kohdillaan vai ei? Tuleeko jollain jotain mieleen? Ja tämä voi tosiaan niin kuin, tässä kohtaa tuntuu tosi niin kuin isolta silleen, että herrekuut, että tossahan on varmaan niin kuin, ties kuinka monta 100 videota, jos kaikki nämä jutut niin kuin pilkotaan osiin. Pointti tässä on just se, että Roomaa ei rakennettu päivässä, mutta kun on hyvä suunnitelma, hyvä kartta ja sitten lähdetään yksi video kerrallaan rakentamaan, niin vuosien varrella
se voi sitten täyttyä ja vaikka vuosien päästä se voi olla aikamoinen kattava kirjasto, mutta just se ajatus, että video kerrallaan ja katsotaan tärkeimmät perusasiat vaikka ensin ja sitten katsotaan 3 vuoden päästä vaikka, että mihin asti ja panosti on päästy. Ja sitten voidaan aina täydentää jotain pienempiä speksejä, spesifejä detaljitietoa ja tämmöistä. Kommentti. Kuuluukohan nyt, jos täältä heit kommentin? Joo, tosi iso läjäys, niin kuin sanoitkin. Ja tulee mieleen asioita. Vähän vaikea tässä näin äkkipäätä ehkä kommentoida kaikkea, mutta tietysti nyt on psyykkisen valmennuksen puolelta, jota nyt tässä itse harrastan enemmän, niin että onhan se aika iso klöntti, että ei ehkä ihan mene sillä keskittymisellä tai suorituksen hallinnalla niin kuin kaikki, mitä siihen liittyy. Että tämmöinen nyt vaan tässä pieni huomio. Joo, se on just, että toi sisältökartta tässä kohtaa, niin siellä on moni juttu ja mitä sieltä varmasti puuttuu. Ja just ainakin itsellä, mitä tulee mieleen vaikka tuohon henkiseen puoleen, niin mun mielestä siinä niin se voi jakaa silleen, että on se, niin mitä tehdään yksittäiseen suoritukseen valmistautuessa ja vaikka suorituksen sisällä. Ja sitten erikseen on vielä se yleinen henkinen puoli, vaikka sitä omasta identiteetistä lähtien, tai mitä vaikka rajoittavia uskomuksia voi olla pääkopassa tai ihan siellä tunnepuolella. Joo. Kyllä, kyllä. Tämmöistä näin, että se voi niin miettiä, että on peruspalikat perusta ja sitten rakennetaan semmoisia suorituspesifejä, toimintamalleja vaikka sinne itse suunnistussuoritukseen, mutta kaikkihan lähtee siitä, että on sitä itseluottamusta, uskoo siihen, että mä pystyn tähän ja näin poispäin, että jos niin kuin siellä takaraivossa jyllää se, että mä en ole tarpeeksi hyvä, en mä pysty, mä oon ennenkin epäonnistunut, se on ihan sama kuinka hyvä suoritus, kisaspesifit ohjeet saa aina, niin se tyyppi löytää aina jo jonkun kumman tavan tehdä sen virheen ratkaisevalla hetkellä, jos se niin kuin ei itsellä ole sitä itseluottamusta ja sitä niin kuin, se sisäinen maailma ei ole niin kuin kohillaan. Mä väitän, että tämä on semmoinen asia, mitä ei valmennuksessa ole. Tästä puhutaan tosi vähän, osaamista on niin kuin tosi harvassa tuolla. Ja se on kuitenkin suunnistuksessakin, niin se on sitten loppupeleissä aika aina. Kun menee jotenkin siihen tärkeäseen kisaan, missä on niitä paineita, niin se on ihan sama, kuinka paljon siellä on hinkattu niitä data-analyysejä ja reitinvalintatehtäviä. Että jos pääkoppa ei ole siinä muodissa, että uskaltaa onnistua, niin sieltä aina löytää tavan tehdä sen virheen. Se alitajunta löytää tavan mokata sen kisan tavalla kuin toisella. Ja mä väitän, että se on semmoinen puoli, niin kuin, että kun tähän otetaan mukaan, niin se voi olla vaikka sillä aktiivisuunnistajilla, joille perusasiat on hallussa, on suunnistanut koko ikänsä, niin se voikin olla, että se tajuu sieltä, että no ei hitsi, mä olisin tarvinnut näitä junnuvuosina. Että ikä on vaikka jo 35 ja sitten tajuu sille, että no niin, että löytyy taas tapa niin olla parempi. Tuleeko tuohon henkiseen puoleen tähän näin muilta jotain niin kuin mietteitä vai ehkä jotain, että mitä te itse ehkä haluaisitte niin kuin vaikka suunnistaa ja nähdä siihen liittyen? Yes. Jatketaan eteenpäin. Ja sitten hinnoittelusta, nämä on nyt ihan ajatuksia, että miten se hinnoittelu voisi mennä. Se suunnistuksen alkeet aloittelijalle voisi olla vaikka 49 € kertaus tuossa teemalla, hei, että yksi kompassikin maksaa enemmän. Tässä on sulle paketti, millä opet käyttää sitä kompassia. Sitten se jukolakoulu voisi olla joka kevät, vaikka alkaa tammikuussa tai siinä kevätkaudella olla saatavissa 99 € per kevät. Siinä saa Jukolan tähtäävän kaikkeen opetukseen ja sitten siinä voisi olla jotain muuta, vaikka joku suunnistusvalmentaja, joka vetää sille Jukola-kouluun lähteneelle porukalle vaikka viikoittain videopuhelun tai muuta tämmöistä joku oma ryhmänsä olla ja porukka saa vaikka jeesiä siihen, että mitäs tässä keväällä pitäisi nyt sitä fysiikkaa treenata ja käydä lenkillä, että olisi sitten Jukolas kunnossa ja jaksaa siellä sitten vaikka pitkän yön kahlata läpi tai niin kuin omalle kuntotasolla aika raju matka selvittää. Sitten se videokirjasto, se voisi olla vaikka 99 € per vuosi teemalla halvempi kuin yksi nastaripari
Ja just semmoinen jäsenyys uusiutuva, että kerran vuodessa se 100 maksaa. Ja just, että näihin saa käyttää sitä liikuntaseteliä myös näiden maksamiseen, mikä on sitten semmoinen, että monella voi olla, että polttelee nyt loppuvuodessakin taskussa, että no mitäs täällä tekisi. Niin monelle tämä voi olla mielekäs niin kuin käyttökohde. Ja sitten se, että se keskustelufoorumi tai tämmöinen keskusteluryhmä paikka keskustella, missä sitten valmentajatkin on niin vastailemassa, niin kuuluisi kaikki näihin paketteihin. Tai sitten vaihtoehtoinen tapa siihen hinnoitteluun voisi olla se, että se suunnistuksen alkeet, että se Jukola-koulu on sama, mutta sitten se perusmateriaali, se ikivihreä materiaali niistä videoista olisi vaikka 99€ kertaostos, koska se on luonteeltaan semmoinen, että no kun sulla on se kerran matsku käyty läpi, niin sä oot tavallaan oppinut sen. Ja sitten tuossa se päivittyy materiaali, ne haastattelut, ennakot, analyysit, se harjoitusmateriaali, mikä päivittyy, mikä olisi sitten vaikka se päivittyvä jäsenyysosio, onko se 50 tai 100, jotain siltä väliltä, joka olisi ehkä niille aktiivisuunnistajille, kilpailijoille, muille, ja on luonteeltaan semmoinen, että siinä sitten, koska se päivittyy se matsku, niin se niinku on asiakkaankin suuntaan kuulostaa järkevältä, että niin, että tämä on tämmöinen, että ostan vaikka vuoden 2022 harjoituspaketit ja kisaennakot ja analyysit, vähän niin kuin tyylillä tämä. Mutta nämäkin on semmoisia, mitä sitten käytännössä täytyy testata, että mikä se hinta on, että mitä niin kuin ihmiset on niin kuin valmiita silleen maksamaan ja miten niitä paketoida juttuja, mitä se homma toimii. Yes. Ja sitten hypätään siihen, tai no otetaan tässä kohtaa, että tuleeko joltakulta tähän videokirjastoon, verkkopalveluun liittyen jotain miettiä vaikka hinnoitteluun tai tuohon ennen kuin hypätään tähän etävalmennuspalveluun. Yes. Ja sitten tähän etävalmennukseen, niin tämä ajatus lähti nyt siitä, kun mitä meidän seurassa on mietitty meidän valmennuksen kehittämistä Anne Vankkurissa, ja mitä tuossa sitten vähän tuli juteltua muiden kanssa. Niin kohderyhmät voisi olla esimerkiksi pienet ja keskisuuret seurat, joilla ei ole resurssia järjestää sellaista yksilövalmennusta junnuille. Ei välttämättä niin kuin edes niin kuin ryhmävalmennusta, mutta tietenkin sellaista yksilökohtaisempaa valmennusta. Tai miksei sitten myös vaikka joku innokkaat aikuiset, jotka on sitten valmiita vaikka panostaa siihen harrastukseen ja kaipaisi vähän enempi apua. Mutta mä luulen, että tuolla voi olla aika montakin seuraa, jotka haluaisi niin kuin kehittää niitä omia junnui eteenpäin, mutta rahkeet ei riitä. Ja heille niin kuin selkeästi simppelein juttu olisi tämmöinen ostopalvelu, että voisi ostaa heille vaikka yksilö valmentaja. Ja näitä etävalmennustuotteita, että mitä niitä voisi olla, mitä voisi olla paketoitu, nyt vähän hahmottelin tähän tyyliin. Eli eri niin kuin palikoita, mitä siinä niin kuin paketissa olisi, yksi on se niin kuin fysiikka-treeniohjelman suunnittelu. Eli semmoinen viikoittainen, että hei, tässä on sulle ensi viikolla millaisia juoksulenkkejä juttuja tehdä, millaisella rytmityksellä. Sitten olisi semmoinen ryhmäpuhelu, että sillä coachilla voisi olla vaikka yksi ryhmäpuhelu viikoittain, missä se vetää jotain taitovalmennusta niille kaikille ryhmäläisille. Voi olla sitten se yksittäinen kohta videopuhelu viikoittain se coachin kanssa, ja se on sitten luotetaan semmoinen, että se voi olla ihan mitä tahansa. Onko se sitten henkistä puolta, taitopuolta, perehdytään siihen, miten sitä fysiikkaa pitäisi treenata, analysoidaanko viime viikonlopun kisa, että mitä tuosta opittiin, mitä tahansa se onkaan. Mutta niin kuin vaikka tunnin videopuhelu viikoittain. Ja sitten yksi ominaisuus olisi se, että semmoinen aktiivinen WhatsApp-email-tuki, että voi coachille aina heittää vaan viestiä ja sieltä tulee vastausta vaikka vuorokauden sisään. Ja paketteja voisi jakaa sitten niinku tarpeen mukaan silleen, että jos joku kaipaa pelkkää sitä fysiikka-treeniohjelmaa, se olisi satkun kuukaudessa viikoittainen treeniohjelma, ja sitten on se tuki siinä, että jos tulee jotain muutoksia, että hei, nyt väsyttää, että pitäisikö muuttaa treeniohjelmaa, tai että hei, että tuli tämmöinen torstainen ehdikkään reenaamaan, miten nyt tämä treeniviikko muuttuu tai muuta. Sitten voisi olla 149 kuukaudessa semmoinen, että siinä fysiikkatreeniohjelman lisäksi saa se viikoittaisen ryhmäpuhelun, pääsee siihen ryhmään mukaan, saa sitä taitovalmennusta. Sitten jos joku haluaa vaan pelkät yksittäiset videopuhelut coachin kanssa, niin se olisi sitten 200€ kuukaudessa. Se ei sisältä sitä aktiivista tukea, se on vaan se, että kerran yksi tunti viikossa coachin kanssa jutellaan, katsotaan mikä olisi nyt ajankohtaista juttua,
mihin juttuihin perehtyä. Ja sitten koko paketti, mikä sisältäisi kaiken, olisi vaikka 300 € kuukaudessa. Ja nyt jos mietitään, että se kohderyhmä on vaikka ne pienet, keskisuuret seurat, joilla ei ole resursseja itse järjestää sitä valmennusta, ei välttämättä sopivia henkilöitä, joilla saa aikaa energiaa tehdä sitä hommaa, joku edes osa-aikaisen valmentajan palkkaaminen on ihan liian iso niin kuin pala purtavaksi, niin se voi olla, että ehkä seura maksaa se junnuille, ehkä seura ei maksa, mutta jos jonkun junnujen vanhemmat on valmiita panostaa siihen, tai sitten se on joku 50-50, että seura sanotaan sille, että hei, seura maksaa 50% siitä junnujen valmentamisesta, jos niin kuin sitten vanhemmat, sitten perhe kustantaa toisen puolikkaan, jolloin jos miettii, että tuossa on vaikka 300 € tämmöinen kattava koko paketti, niin se on 150 seuralla per kuukausi, sille perheelle 150 alkaa olla ehkä ihan kohtuullinen paketti. Ja nämä hinnat mä laskin silleen, että jos ton hinnan saa tuommoista palvelusta ja mä esimerkiksi palkkaan suunnistusvalmentaja, joka sitten tekee sen työn, niin tosta hinnasta pitäisi pystyä maksaa sille suunnistusvalmentajalle hyvä palkka. Esimerkiksi mä laskeskelin, että ootas nyt, mitä se oli, että semmoisesta 40 tuntia viikossa hommasta pystyisi maksamaan sille, että verojen, kulujen, muiden jälkeen 2 400 € kuussa käteen, mitä sitä puhtaana sitten jää handuun. Ja mitä tähän mennessä ehdin porukan kanssa juttelee, niin se näytti olevan, mitä niin kuin, 2 400 € kuukaudessa vaikutti olevan, mitä niin kuin porukka kokee, että on semmoinen niin kuin minimi, että sen verran siitä ainakin pitäisi tulla, jotta niin kuin, se niin kuin on siitä jää tarpeeksi rahaa niin kuin itselle käteen, että se voi oikeasti olla täyspäiväinen duuni. Ja tämä on nyt vaan niin kuin ajatus, yksi niin kuin visio, että näin se voisi mennä. Mitä niin kuin, se sitten lopulta asettuu sen mukaan, että mikä vaikka seuralla on se tarve, että mitä ne tarvitsee, mitä ne olisi halunnut ostaa, tai vaikka vähän niiden budjetin mukaan, että mikä se näyttää olevansa niin kuin kipuraja, missä niin kuin suuri osa on sellainen, että hei, toi maksimi, mitä tähän voidaan panostaa, ja sitten sen mukaan räätälöidään paketti, että hei, että mitä me voidaan tähän hintaan tarjota. Tarkoitus kuitenkin tässä on se, että niin kuin täyttää se yhtälö, että tuoda tämmöinen palvelu seurojen ja suunnistajien saataville mahdollisimman niin kuin edullisesti kohtuulliseen hintaan samalla, kun se valmentaja saa siitä hyvän palkan. Ja tarkoitus tässä nyt ei ole tämän liiketoiminnalla, että siitä niin kuin kerätään iso katetta taskuun. Yksi mun visio on, että esimerkiksi se verkkopalvelu, se videokirjasto, voisi olla vaikka se tuote, joka tuottaa plussaa, koska se on nyt sille, että sit, kun niitä videoita on tehty ja porukka vaikka niin kun maksaa vuosittain uusia sitä jäsenyyttä, niin se voi olla, että ainakin jossain kohtaa se voi alkaa niin kun tuottaa niin kun ehkä jopa hyvääkin katetta. Niin sitten nämä etävalmennustuotteet, nämä voivat olla sellaisia, mitä voidaan myydä taas vaikka niin kun tappiolla sille, että tiedetään, että okei, että kovin monella niin kun vanhemmalla tai seuralla ei välttämättä heittää sitä 300 € kuukaudessa siihen niin kuin valmennukseen, mutta me tiedetään, että sen suomalaisen suunnistuksen kehittämiseksi ne junnut tarvitsee yksilö huomiota. No hei, pystytäänkö me napsaamaan se 50 vaikka tuosta hinnasta pois, vaikka se syökin sitten tämän palvelun katteet, koska meillä on tämä toinen palvelu, joka tuottaa sitten voittoa, jolloin niin kuin se koko business pyörii sitten niin kuin vähintään plus miinus nolla. Ja yhden tyypin kanssa tuossa tuli juteltua, joka sanoi, että heidän seurassa on vähän mietitty ajatusta, että jos jostain valmentajalta saisi vaikka tuntisopparilla ostettua valmennuspalvelua, ja heillä olisi ehkä noin niin kuin 10-12-18-vuotiaista nuorta, jotka sitä valmennusta kaipaisi. Niin tähän mennessä on ainakin yksi tämmöinen taho löytynyt, missä voisi ehkä olla potentiaalisesti ensimmäinen niin kuin asiakas tähän olla. Ja mä olen miettinyt silleen, että käytännössä tepit tämän suhteen olisi se, että pitäisi olla yhteydessä niihin suunnistusseuroihin, selvitellä, että mistä löytyykö tarvetta, jutella niiden kanssa, mitä ne tarvitsee, mitkä ne budjetit, siinä jonkun verran, mitä menee aikaa, jos seuran kesken kokoonnutaan ja jutellaan siellä porukan kesken. Ja se on semmoinen, niin kuin, mihin mun itse tässä ei ole omaa aikaa järkeä käyttää, joten niin kuin, se voisi olla yksi ensimmäinen niin kuin tämmöinen juttu, mihin voisin työllistää jonkun, että jos tässä puhelussa on joku asiasta kiinnostunut työllistää sille, että hei, teepä tämmöinen markkinatutkimus, että otapa yhteyttä noihin seuroihin ja eti, mistä potentiaalisesti ensimmäisiä asiakkaita löytyisi, kerää palautetta
Ja sitten, jos sieltä tulee kiinnostuneita seuroja, niin sitten voidaan koota joku paketti, heittää niille, että ostatteko, jos tehdään tämmöinen. Ja jos on silleen, että hei, ostetaan, niin sitten mä voin palkata siitä se valmentaja, joka sitä alkaa toteuttaa sitä valmennushommaa. Ja valmentajalle se on sitten näppärä systeemi. Sä saat suoraan palkkaa, ei tarvitse mitään omaa yrittäjyyttä muuta huolehtia. Saa keskittyä siihen itse tekemiseen ja mun firman kautta sitten pyörisi se laskutus ja kaikki muu, mitä siihen liittyy. Jes, mitä ajatuksia tähän liittyen nyt nousee esiin? On se vaikka nämä paketit, mitä on, tai mikä teidän näkemys on, että onko tarvetta, tuleeko mieleen joku seura, jolla olisi tarvetta, tai tuliko itsellä silleen, no hei, että mähän voisin lähteä tuommoista vaikka tekemään, että kuulostaa mahtavalta. Multitaskään tässä samalla, että meni ohi viimeiset 5 minuuttia. Joo, mitä? niin, että mitä kommentti tulee tähän etävalmennuspakettiin, mitä voisi tarjota seuraajalle? Marja kanssa tästä jonkun verran juteltiin ja hän oli kiinnostunut, että tämmöistä valmennusjuttua voisi tehdä, mutta tämä vaatisi nyt ensinnä just sen selvittelyn, että mistä niinku potentiaalisia asiakkaita löytyisi. Mutta jos te mietitte vaikka teidän oman seuran tilannetta, että mitä seuraa nyt edustatte tälle ja näin, niin onko se esimerkiksi jotain, mitä voisitte kuvitella, että teidän seurassa voitaisiin ehkä kaivata, vai onko se tilanne se, että, no, että meillä on sitten omat valmennusjärjestelmät tai löytyy joku tyyppi, joka sitä tekee? Mä sanon sen verran, että siis Kannasala S-Kluohan on mun seura, jossa toimin. Ja tällä hetkellä meillä on tilanne hyvin, mutta juttelin sitten yhden suunnistajan kanssa, joka on ihan maajoukkuetason suunnistaja. Ei juuri akuutisti, mutta kuitenkin, niin hän sanoi, että tällainen kuulostaa niin kuin kyllä hänestä hyvältä, että voisi hyvinkin olla niin kuin, tarvetta. Mutta voi olla, että juuri sellaisilla seuroilla, jotka on niitä vähän pienempiä, joilla ei ole sitten sitä omaa valmentaja- tai ohjaajaporukkaa. Niin paljon käytössä. Ja sitten voisin kuvitella, että löytyy sellaisia yksittäisiä urheilijoita ehkä, jotka voisivat olla kiinnostunut just jostain näistä treeniohjelmista tai sitten videoista ylipäätänsä, että varmaan harrastajapuolella voisi olla kiinnostunutta. Etenkin ihan juoksijoiden parissa, niin mitä muista jossain kohtaa kattoneeni, niin tuommoinen, että joku sähköpostilla lähettää sulle niin kuin viikon juoksutreeniohjelma ja joku tämmöinen sähköpostivastaus siinä, niin olen nähnyt niitä paketteja myydään niin kuin jostain 70 just tuonne 100 euroa asti. Et se on semmoinen niin kuin tuote, mitä ainakin niin kuin juoksijoilla muutenkin niin kuin porukka silleen käyttää. Tässä olisi just se, että se olisi suunnistaja spesifi, että tulisi niin kuin suunnistusvalmentajalta, joka ymmärtää niin kuin lajin vaatimukset ja miten vaikka se juoksuharjoittelu ja muu fysiikkatreeni siihen niin kuin suunnistuksen oheen laitetaan. Ja sitten yksi mikä on totta kai, että nämä on nyt niin kuin kuukausipaketteja, mitä tässä on, mutta voihan siellä olla sitten niin kuin myynnissä vaikka yksittäisiä vaikka valmennuspuheluita. Voihan se olla vaikka joku kovemmankin tason suunnistaja, jolla ei välttämättä ole siinä omassa niin kuin verkostossa tai omassa lähipiirissään ketään sellaista, joka osaisi hoitaa vaikka sitä henkistä valmennusta, ja sitten jossain kohtaa kautta huomaa, että hei, nyt ehkä tämä on se pullonkaula, ja sitten voisi ottaa vaikka jotain yksittäistä tai muutaman kerran joku vaikka sit niin kuin tämän henkisen
valmennuksen niin kuin osalta jonkun kanssa, että se voi olla, että voi myydä myös yksittäisiä puheluita, mutta totta kai yleensä parhaan tuloksen saa, kun on tuota vähän pidempijänteisempi juttu, jossa niin kuin valmentajakin pääsee oikeasti oppimaan sen urheilijan tilanteen ja niin poispäin. Ja tuota, yksi mikä sitten voi myös näissä paketeissa olla, mikä voi niin kuin tehdä sitä edullisemman vaikka seuralle tai sinne tuota, kuka tahansa sitä ostaa, niin sitten tarjotaan tuota alennusta siitä, että jos tuota ostaja sitoutuu pidempään projektiin. Että voisi olla, että jos joku ostaa kuukausi kerralla, niin hinta on toi, mutta jos ostat vaikka 3 kuukauden paketin kerralla, niin siitä sitten saa vaikka 10% alennusta. Niin sekin voi olla sitten yksi sellainen, että toisaalta sitouttaa vaikka seuraa ja siihen lähtee pidempiin aikaiseen projektiin mukaan ja sitten seurat saa sen edullisemman paketin siitä ja tota, näin poispäin. Yes. Mä voisin sen kommentoida, että toi, kyllähän meillä Parmassa on sellainen tilanne, että tuommoinen ei mikään mahdottomuudella kuulostaisi tuolla se, että kyllähän se jonkunnäköinen seuravalmennus miesten ryhmälle ja nuorten ryhmälle, niin kyllä sitä jonkunnäköistä on, mutta kyllä sitä on puhetta ollut, että sitä pitäisi saada jotenkin järjestelmällisemmäksi, ja tuommoinen voisi olla periaatteessa vaihtoehto, että luulee, että tuommoiseen voisi olla kiinnostusta periaatteessa, mutta vaikeahan sitä sitten sanoa, ja ylipäätänsä on hankala kyllä miettiä noita hintajuttuja noista, että jotenkin oma kokemus on suunnistajista ja suunnistusmaailmassa se, että ei olla kovin, ei ole sellaista kansaa, joka on niin kuin helposti valmiina maksamaan niin kuin esimerkiksi just valmennuksesta, että kyllähän noi summat aika isoilta kuulostaa sinänsä, mutta olisi se hienoa, että siitä maksettaisiin tollain. Että toi sun yleisurheiluvertaus oli kyllä hienoa, että siellähän maailmassa toi on niin kuin yleisempää, mutta, ja se olisi hienoa, että se tulisi meillekin, mutta kyllä vähän skeptisesti sinänsä suhtaudun tuohon, mutta hienoa, jos joku yrittäisi ja lähtisi toimimaan, niin olisi kyllä siistiä. Ja tota, sit tässä on hyvä muistaa se, että vaikka niinku, voi olla, että suurimmassa suunnistajista olisi sellainen, että no en todellakaan maksa. Mutta jos nyt mietitään, että sieltä löytyy, sanotaan nyt, että euroja, jotka olisi valmis panostaa tai yhteistyössä vaikka niin kuin niiden vanhempien niin kuin panostuksen avulla, että olisi valmis maksaa 200 € per kuukausi per junnu jonkin sortin niin kuin yksilövalmennuksesta tai muusta tämmöisestä vaikka taitopuolen jutusta ja vaikka treeniohjelman suunnittelusta, niin ei siinä välttämättä tarvitse mitään, se on niin kuin vaikka 20 junnua, se on 4 000 € olisi myyntiin per kuukausi. Sillä nyt pystyy sitten jo sen täyspäiväisen suunnistusvalmentajan palkkaan, jolloin niin kuin ei tarvitse ole siihen pisteeseen, että tota, siitä tulisi niin kuin tosi laaja palvelu ja kaikki seurat haluaa sen käyttää. Mutta jos tuota löytyy muutama seura, jolla on 1,5 tusinaa tai tusinan verran junnuja, joille sitä valmennusta haluttaisiin, niin se voi riittää siihen yhteen täyspäiväiseen suunnistusvalmentajaan. Tai esimerkiksi tässä tilanteessa, kun tarkoitus sitä verkkopalvelukin koota, niin se voi olla, että esimerkiksi tämä yksi taho, kenen kanssa jutteli, että jos sieltä tulisi kymmenkunta junnua valmennuksen jollain 200 € per junnu per kuukausi paketilla ja tota, sitten se on jo puolikas duuni yhdelle suunnistusvalmentajalle, toinen puoli voisi koostua siitä, että tekee niitä valmennusvideoita sinne tuota verkkopalveluun. Että just se, että voi olla, että suurin osa ei ole valmiita tämmöiseen palveluun vielä, mutta jos sieltä löytyy muutamakin seura, jotka semmoiseen lähtee mukaan, niin se voi riittää yhteen täyspäiväiseen niin kuin suunnistusvalmentajaan. Tai pystyy palkkaamaan kokonaisen niin kuin suunnistusvalmentajaa. Sitten just se, että se voi olla muutama vuoden niin kuin muutos. Porukka näkee esimerkkinä, kuulee, että on tullut hyviä tuloksia, ja sitten se mieli alkaa aukemaan silleen, että mitä jos mekin panostuttaisiin. Se voi olla se, että se vaatii sen murroksen tässä seuraavien vuosien aikana, että porukka alkaa oikeastaan aukemaan silleen, että hei, tämä on nykypäivää, ja tätä se nykyurheilus vaatii se panostus. Joo, ei se yrittäminen haittaa yhtään mitään, ja ehdottomasti, jos on kyllä samaa mieltä siitä, että se muutamakin, joka tuohon lähtisi, niin se riittää jo pitkälle. Että kyllä, siinä kannattaa lähteä koittamaan. Kyllä nimenomaan tuo esimerkki, että yksikin tavallaan urheilija, joka hyötyy jollain tavalla tästä niin kuin konkreettisesti ja näyttää sen suunnistusmaailmalle, niin onhan se nyt ihan niin kuin superjuttu. Ja muutenkin siis mähän sit randomilla eilen jostain pomppasi Instagramin feediin tämä nettisivu ja muutenkin sit
Silleen niin kuin saman tien tuntui niin kuin ideana aivan loistavalta. Niin kuin mietin, että miksei tätä nyt ole ennemmin ajateltu, kun kaikki seurathan nyt on paininut sen, varsinkin kaiken maailman taitovalmennukseen ja muutenkin niin kuin ihan aikuistasollakin kaikki, missä on ollut, niin on ollut just ainut ongelma ollut se, että miten me valmennetaan urheilijoita. Niin se tavallaan, kun suunnistuksen valmentaminen ei ole sinänsä niin kuin mitenkään monimutkainen asia. Että kyllä varmasti, jos pari vuotta tekee jotain tällaista hommaa, niin se on ihan varmasti aivan lyömätön niin kuin seuroille palveluna. Ja ei toi justiin niin kuin joku 100 € vuodessa, niin kuinka moni maksaa niin kuin oikeasti jostain suoratoista palveluista jo 100 € vuodessa, ettei se nyt ole niin kuin mistään kotoisin se hinta, se puoli ilman. Yhdelle fan Netflixistä per viikko ja maksat 10 siitä per kuukausi. Niin, niin. Et se, niin kuin se, että jos niin kuin hintaa lähtee markkinoimaan, niin aina kannattaa nykypäivänä näkee tosi monesti, että annetaan joku vertauskuva siitä, että mitä sä saat tällä hinnalla niin kuin noin muuten, niin sitten saadaan ihmisillä niin kuin se päähän, että ei tämä ole kallista loppujen lopuksi. Tai ainakaan mun mielestä toi hinta ei kuulosta tällaiselle niin kuin kuitenkin loppupeleissä valmiina tuotteena valtavalle palvelulle, niin kuulosta mitenkään pahalta. Siis eihän toi 100 € vuosi ei kuulosta miltään, mutta sitten just toi, että jos mä ymmärsin oikein, että yhden junnun valmennus per kuukausi maksaa 200 €, niin se kuulostaa mun korvaa isolta, mutta toi satku vuodessa, niin sehän on just niin kuin sanoit, niin sehän on täysin ilmanen. Niin joo. Niin. Plus siitä verkkopalvelusta nimenomaan. Joo, jep. Joo, sitten tietysti henkilökohtainen valmennus, niin sehän nyt on sitten asia ihan täysin erikseen. Joo, ja se oli niin kuin enemmän se, mitä hintaa itse mietin, mutta joo, tota hintaa en missään nimessä kritisoinut, enkä tätäkään ehkä, mutta niin kuin silleen, että se herätti vaan pohdintoja. Mutta joo, ihan hieno kommentti kyllä, ihan samoilla linjoilla. Ja se on niin kuin, tullaan siihen yksilökohtaiseen niin kuin valmennukseen, henkkohtaiseen tämmöiseen, niin sitä kuitenkin niin kuin jokainen urheilija ainakin jossain määrin tarvitsee. Niin kuin, kaikki videot tuossa jotain ryhmää, niin se ei kuitenkaan ihan riitä niin kuin loppuun asti. Mut se on semmoinen, missä niin kuin, että mä luulen, että porukka ei niin kuin tajua, että sitä ei pysty edullisesti tuottaa. Et esimerkiksi kun mä oon itse ollut hierohommia tehnyt, niin hieronta on nolla-alvin palvelu. Ja ympäri Suomea, mihin tahansa meet, niin halvin niin kuin hierontatunti, mitä voit saada 45 €, jos joku myy 45 €, niin todennäköisesti laatu ei kovin. Mä sanoisin, että 50 € niin kuin on aika niin kuin ehkä semmoinen keskiarvo, jos vähän laadukkaampaa hierontaa, vaikka miettii siitä tunnista. Ja nyt jos mietitään, että joku valmentaja alkaisi vaikka myymään tämmöisiä niin kuin tunnin videopuheluita, no se on se 50 € per tunti vaikka ajaa, no mun täytyy löydä alvi siihen päälle, se onkin sitten 70 € tunti. Ja sanotaan, että jos pystyy 4 videopuhelua hanskaa päivässä, niin kuin hieroilla helposti keskiarvo on semmoinen, että pystyy ehkä 4 tunnin asiakasta hieroa päivään, ja sitten siinä on kaikki muut oheisduunit, ja sit täytyy niin kuin omia taitojakin kehittää siinä ohessa ja muuta tämmöistä näin. Niin se on niin kuin ihan vähintään niin kuin 70 € per videopuhelu, se valmentaja täytyy saada, että se pystyy niin kuin itsellä sitä OK-palkan maksaa. Ja se on kuitenkin täysin kokopäiväinen duuni ja muuta. Niin sitten jos miettii, että olisi vaikka niin coachin kanssa viikoittainen puhelu, niin sille tulee vaan väkisin hinta, ei kukaan voi sitä sen halvemmalla tehdä, tai sitten niin kuin siitä ei jää enää palkkaa. Tämä on sellainen, niin kuin, mitä niin kuin sitten ehkä toiset suunnat porukkaan niin tajuu, että jos tuo 200 € kuukaudessa voi kuulostaa suurelta, mutta sitten jos itse olisi ollut vaikka yrittäjänä tekemässä sitä, niin tajuu, että se on aika pieni raha. Ja se on niin kuin tässä niin kuin mun mielestä niin kuin vahvuus, niin voisikin olla, että pystytään ehkä niin kuin tarjoamaan, niin kun tarkoitus ei ole voittoa tehdä, jos vaikka se verkkopalvelupuoli tuottaa sit niin kun voittoa ja sitten etävalmennusjuttuja tehdään vähän vaikka tappiolla, niin pystytään tarjoamaan semmoinen niin kun valmennuspaketti hintaan nähden, niin kun mitä ei varmaan niin kun mistään muualta löydy tai mistään muustakaan lajista oikein löydy. Ja sitten se on ehkä osittain semmoinen, että saada niin kun porukka tajumaan, että hei, että joo, voi kuulostaa 200 € kuukauden sisältä, mutta itse asiassa, kun mietit, mitä tähän sisältöön me myydään muuten tätä palvelua vaikka tappiolla, niin se voikin olla sitten monelle semmoinen silmiavaava juttu, että okei, itse asiassa ei tämä nyt ehkä ihan niin paha hinta, että se on vaan niin kuin investointi, mikä täytyy tehdä
jos haluaa niitä tuloksia. Ja sitten yksi juttu on tässä kuitenkin sitten, että käytännössä miten sitä kehittää, että jos nyt haaste on se, että se on se tietty kipuraja, vaikka että okei, 200 euroa kuukaudessa on paljon, että okei, 100 sen per kuukaudessa pystyy perin vaikka lähtee. Niin sitten taas niin palveluntarjoajana niin haaste on se, että lähtee miettimään, että okei, miten me voitaisiin tarjota niillä tarvittava taitovalmennus ja tarvittava tämmöinen niin joku videopuhelut muut, vaikka 100 per kuukausi. No sitten se tarkoittaa sitä, että se pitää olla paljon enemmän semmoinen ryhmäjuttu, missä samassa videopuhelussa on sitten vaikka 10 tyyppiä, jotta saadaan niin sitä hintaa madallettua. Mutta se voi olla sitten se, että se kompromissi, mitä joudutaan tekemään, jos sieltä tulee, tässä on selkeä kipuraja suurimmalle osalle. Luodaan 100 kuussa palvelu ja katsotaan, että totta sitten luodaan sitten vaan niin hyvä kuin on mahdollista, mutta sitten siinä on vähemmän sitä yksilöjuttua. Mutta joku hyvin tehty pienen ryhmä valmennuskuviokin, niin mä uskon, että se niinku monelle niinku olisi jo iso juttu, ja se voi olla, että sen pystyy tarjoa 150 euroa kuukaudessa ehkä. Mä, Otto täällä, niin mä luulen, että tässäkin niinku voisi kohderyhmänä olla niinku semmoiset vähän aloittelijatkin, jotka haluaa niin kuin oppia suunnistamaan tai muuten vaan treenaamaan. Jos esimerkiksi niin kuin vertaa johonkin polkujuoksuun tai että on omat personal trainerit, niin kyllähän ne siitäkin aika hyvin maksaa kuussa. Ja tämä olisi nyt vaan niin kuin lajina sit suunnistus. Että, ja niillä voisi olla silleen niin kuin enemmän sitä rahaa sitten maksaa. Että jos miettii just jotain junnuja tai niiden vanhempia tai seuroja tai näitä huippuja, niin se voi olla, että sit sitä ylimääräistä ei ole hirveästi, mutta tämmöisiä ihan niin kuin aikuisia, jotka nyt vaan haluaa aloittaa niin kuin suunnistukseen ja ehkä vähän niin kuin perehtyä siihen enemmän, niin haluan, että niillekin voisi niin kuin tämmöinen kyllä olla ihan niin kuin mielenkiintoinen, että kun just miettii niin kuin vaikka just jotain polkujuoksubuumia, niin kyllähän nyt aika moni semmoinen, joka ei ole sitä ikinä niin kuin tehnyt, niin vaan aloittanut ja sitten aloittanut semmoisen treeniohjelman ja on siinä niin kuin kiinni. Että en mä näe, että tässä olisi niin kuin siinäkään mielessä mitenkään mahdoton idea. Jep, ja sitten just voihan se hyvin olla, että se etävalmennuksessa, että silloin kun sitä myydään niin kuin vaikka niin kuin seuroille, siinä voi olla könttäalennus, että hei, teillä tulee useampi junnu tähän valmennusjuttuun, joo, me annetaan seuroille. Ja kun seura ostaa tätä palvelua, me annetaan alennus. Me myydään se vaikka ilman katetta pienellä tappiolla. Sitten onkin se hinta niin kuin sille yksittäiselle kuluttajalle. Voi olla sitten se innokas aikuinen, jolla on sitten varaa ja intoa panostaa siihen omaan harrastamiseen. Kyllä mä ainakin niinku just yhdyn tohon sinänsä, että niinku alun perinkin mun niinku ensimmäinen ajatus oli, että tämä nimenomaan olisi enemmän niinku just silleen aloitteleville kautta sit niinku silleen murroksessa oleville, et ei nyt ehkä ihan niinku huipuille ainakaan alkuvaiheessa, riippuu nyt tietysti vähän mihin se nyt homma sit kehittyy, mutta niinku kannattaa ehkä nyt niin kuin aluksi ajatella aloittelijoita ja mistä niin kuin se raha saadaan siihen palvelun niin kuin alkuvaiheessa kehittämiseen. Ja sitten jos niin kuin homma niin sanotusti kasvaa tarpeeksi, niin sittenhän voi ruveta ajattelemaan sitä, että hei, palvelisiko tämä myöskin huippuja. Koska huiput on kuitenkin niin kuin, se on niin kuin todella kapea osa asiakaskunnasta joka tapauksessa, vaikka sitä kehitettäisikin niille. Että se massa tulee sieltä aloittelevista tai harrastelijoista, koska tavallaan kyllä mulla niin kuin tulee heti mieleen monta niin kuin tuttavaa ja kaveria, kelle niin kuin ehdottomasti suosittelisin tällaista, ketkä kyselee niin kuin tavallaan multa koko ajan vinkkejä suunnistuksen kehittämiseen ja sitten sitä aina tulee välillä annettua, mutta sitten kun sen tekee vasemmalla kädellä, niin eihän siitä nyt mitään tahon niiltäkään sitten tulla. Mutta tämä niinku palvelisi niitä oikeastaan kaikista parhaiten. Jep. Ja mulla niinku tässä on ollut se ajatus, että nyt kun talvikaudella ehkä just se aloittelija ja kuntoilija
puoli ei niin paljon käy aktiivisesti niissä suunnistustapahtumissa, niin että nyt alkufokus esimerkiksi talvella olisi enempi vaikka niissä enempi aktiiviharrastajissa. Ja sitten kevään tulleen, kun se alkaa suunnistuskausilla ja korvilla ja lumet alkaa sulaa, niin sitten alkaisi tähtäämään niihin aloittelijoihin, koska silloin ne on liikkeellä, silloin niillä alkaa olla mielessä, silloin ne käy kuntorasteella ja sitten on niinku mielessä se, että tota, no joo, että ehkä vähän pitäisi oppia paremmin suunnistaa sun muuta. Mutta se on vaan mun ajatus tässä kohtaa, että niinku tämän niinku vuoden ajan takia ehkä aloittaa siitä. Sitten toisaalta, niinku, että jos nyt niinku ensimmäinen, niinku, miettii mistä eka niinku raha tähän tulisi, että mä pystyisin niinku sit palkkaamaan vaikka jonkun tuohon hommiin, niin se nopein tapa olisi just se, että joku seura ostaa sitä niin kuin valmennusta sinne junnuille, niin sitten voisi miettiä, että se ensimmäinen matsku, mitä tuotetaan sinne verkkopalveluun, voisi olla just suunnattu niille junnuille. Eli niin kuin, että samalla kun se valmentaa niitä junnuja ja se valmistelee johonkin ryhmäpuheluun vaikka jotain matskua, niin sitten on silleen, että tästä voisi itse asiassa kuvata videon tuonne verkkopalveluun. Ja sitten kevään tullen, tai siinä sit kevättä varten suunnitella, että mitä tarjotaan aloittelijoille ja sitä aloita markkinoimaan sitten, kun ajankohta on niin kuin, enemmän valmis siihen. Vaikka esimerkiksi just tammikuusta lähtee vähän aukaista jotain Jukola-kouluun silleen lämmittelee, että kun porukka alkaa niin kuin miettiä, että alkaa mennä sinne Jukolaan ja monet varmaan joku kaveriporukat tai firmoissakin, jos on jotain näitä joukkueita, niin niitä aletaan sitten siinä kasailemaan ehkä. Niin, yes. Mutta tuleeko tähän kohtaan vielä jotain mietteitä tästä etävalmennuksesta tai siitä verkkopalvelusta? Ja tästä? Tuli tuossa mieleen, että tämmöiseen projektiin kannattaa, jos jotain opiskelijoita löytyy, kellä on joku opintoprojekti tekemättä, niin ihan tuli vaan mieleen, että sellainenhan voisi olla aika hyvä opiskelijalle tämä niin kuin olla osana. Jos tarvii niin sanotusti työvoimaa tekemiseen. Joo. Mä en itse en tunne opiskelumaailmaa, koska mä en siellä ollut, mutta no, korkeakoululla ainakin on niin kuin opintoihin kuuluu, oliko vähintään yksi niin kuin ihan projektityö. Okay. Niin tämmönenhän on niin kuin aika lailla just sitä. Et en sitten tiedä niin kuin alaa välttämättä mikä tämmöinen, niin kuin, mitä palvelisi, mutta ihan niin kuin vaan tällainen heitto, että jos niin olisi aika hyvä juttu sille opiskelijallekin niin kuin sisällyttää opintoihin joku tämmöinen. En tiedä, voihan se olla, kun opiskelee jotain terveyteen liittyvää juttua tai joku on siellä jossain liikunnan puolella opiskelee ja sitten joku urheiluun tai vaikka joku tämmöinen, mikä opintoprojekti tai muu siihen voisi olla siihen liittyen, että tuottaa jotain matskua aiheeseen, että hei, näin pidetään suunnistaa nilkat vaikka ehjänä, niin en mä tiedä, joku fysioterapeuttiopiskelija, että voiko siinä olla mahdollisesti joku tämmöinen, että se sitä varten tekisi matskut ja työstäisi ja sitten se kuvaa ne videolla ja se olisi semmoinen kaksi kärpästä yhdellä iskulla. Mutta ehdottomasti mä kirjasin sen ylös, mietitään ja just, että jos teilläkin jollain tulee mieleen, että hei, se tuttu muuten opiskelee tuolla tuommoista ja tuommoista, olisikohan sille joku tämmöinen, niin että sitä voisi kiinnostaa, niin heittäkää vinkkiä ihmeessä hälle, että tämmöinen juttu on olemassa ja niin kuin mullekin voisi nimeä ja puhelinnumeroa laittaa, että tuossa noin. Mutta jes, jatketaan eteenpäin, mulla on vielä muutama kohta täällä, niin sit mä tein tämmöisen pikku SWOT-analyysin tässä. Eli yksi uhat, mitä tässä sit niinku on, tai semmoisia avoimia kysymysmerkkejä, mitkä voi olla sit niinku haasteita tai mihin niinku homma silleen niinku tökkää. Yksi on just tästä, mitä puhuttiin, että maksaako ne. Tosi moni on sanonut sitä, että joo, että suunnistajat on sitä porukkaa, joka ei niinku tottunut mistään maksaa, kun kaikki on aina talkohommalla ja muuta tehty. Sitten toinen on se, että mulla on ollut miettiä, että onko sitten tarpeeksi massaa, että jos saadaan jonkun verran asiakasta tälleen näin, onko niin paljon massaa, että siitä niin kuin oikeasti sitten niin kuin saa hommat pyöriin niin kuin isommalla rattaalla. Mutta sitten jos toisaalta miettii, että jos nyt löytyy 100 tyyppiä, jotka maksaa 100 sen vuodessa siitä palvelusta, no se on 10 tonnia myyntiä.
sillä nyt jonkun verran jo maksaa jollekin suunnistusvalmentajalle sitä vaikka matskun tuottamista, ja sillä nyt aika monta videota pystyy jo niin kuin ottamaan ja maksaa tuota tekijälle siitä videosta. Et ei se nyt välttämättä tarvitse olla kovin suuri massa nyt siihen, että jollain tasolla tämä projekti pyörii, mutta just se, että koska suunnistus nyt ei ole kuitenkaan ihan näyttävän iso laji. Eli tässä on just se, että se pitää saada niin kuin sieltä aloittelijakuntoilijaa mukaan, jos halutaan massaa. Mutta toisaalta, jos nyt sitten aktiivisuunnistajastakin löytyisi 100 tyyppiä, jotka siitä maksaa vuosittain sen 100 sen verkkopalvelusta, niin kyllä siinä on nyt semmoista pientä verkkopalvelua tämmöisenä niin kuin, pystyy pyörittämään. Sitten ehkä suurin niin kuin semmoinen uhka mun niin kuin mielestä tuossa on se, että kun on monia eri tekijöitä, monta liikkuvaa osaa, niin sitten on se, että koko homma menee helposti aika monimutkaiseksi, miten saa koordinoitua kaikki jutut, että esimerkiksi kun on eri tekijöitä, että sitten kun kuvataan videota muuta, että ne on niin kuin tasolaatusta tai samasta sapluunasta ja sitten kaikki tämmöinen kommunikointi porukan kanssa ja sen homman kehittäminen, niin kuin mikä on varmasti semmoinen osa-alue, missä niin kuin käytännön kautta sit pitää vaan kantapään kautta oppia, että miten kommunikoidaan näitä juttuja ja miten käytännön asioita pyörittää, että niin kuin homma toimii, mutta se on semmoinen, niin kuin mikä voi olla aika työlliskin palanen, jos miettii, että sinne videoalustalla on vaikka useampia tyyppejä, jotka tuottaa sitä videomateriaalia ja tässä on meikäläinen ja sitten on pari tyyppiä, hoitaa IT-puolta ja mahdollisesti jotain suunnistusvalmentaja, joka hoitaa sitä vaikka jotain etävalmennusjuttuja tämmöistä. Siinä on äkkiä semmoinen projekti, missä on niin kuin tusinan verran porukkaa mukana ja kaikkien kanssa pitää pystyä kommunikoimaan, että kaikki on samalla sivulla ja kaikki tietää, missä mennään ja hommat pelittää. Tuleeko teille jotain muita uhkia, tämmöisiä avoimia kysymysmerkkejä mieleen, mitä tässä kohtaa tähän niin kuin projektiin ehkä liittyy? Jes, mennään sitten seuraavaan osaan. Sitten taas toisaalta mahdollisuudet. No ei ole käytännössä ollenkaan kilpailua. Niin kuin tähän mennessä vaan tiedän 3 tahoa, jotka on jotain videomateriaalia tehnyt, verkkokurssia myynyt, etävalmennus tehnyt. Robin Minnalla oli joku tämmöinen 2-osainen etäworkshoppi suunnistajille aloittelijoille jossain, oliko se tuossa talvi syksyllä vai milloinkaan se nyt oli. Marko Vapalla on joku 30€ tämmöinen suunnistusverkkokurssi. En tiedä, että kuinka paljon siellä on sitten asiakkaita ollut. Vasta kuulin ekaan kertaa tuossa noin, koetoin hänen nettisivuja, pongasi tämmöisen. Ja Hannu Airila jossain kohtaa oli huippuvalmentaja.fi-sivuston kautta myynyt tämmöistä pakettia. Eli niin kun on niin kun jotain verkkomateriaalia tehty, niitä on myyty tämmöisiä ainakin niin kun edullisia 30-50 pakettia. Niillä on ollut jonkun verran asiakaskuntaa, mutta kukaan näistä ei niin kuin mun käsittääkseni niin kuin aktiivisesti silleen tee mitään markkinoi, joten ei ole olemassa niin kuin kilpailua tässä. Ja sitten toisaalta on se, että suunnista on helppo asettua tämmöisen projektin taakse, koska se on niin kuin edistää lajia ja sitten kun se homma siinä on, että hei, me palkataan suunnistajia tähän lajin pariin ja tarkoitus ei tuottaa voittoa, tämä on tämmöinen niin tarkoitus on palauttaa kaikki niin kuin rahaa sieltä takaisin lajin pariin, niin se on tosi helppo niin kuin markkinoida porukaa, helppo niin kuin, olla mukana siinä projektissa. Voi kuvitella, että ehkä se jollekulle voi olla semmoinen, että tykkää olla mukana tukemassa projektia, vaikka nyt ei ehkä itse niitä videomateriaaleja nyt niin paljon tarvitsisi. Tai jos ei muuta, niin porukka varmasti innokkaasti puhuu siitä jutusta eteenpäin, jolloin niin kuin, päästään tähän toiseen juttuun suunnistajien pieniin. Piirit on pienet, tiedetään missä suunnistajat käy tapahtumissa ja muissa tämmöisissä näin, niin ei tarvita mainosrahaa esimerkiksi. Se todennäköisesti ihan niinku puskaradion kautta leviää kivasti ja sitten kun projekti on semmoinen, että suunnistajat voi mennä sen taakse, että ne kokee sen niinku tärkeäksi projektiksi, mistä on hyötyä, niin he sitten mielellään puhuu siitä eteenpäin. Tuleeko teille mieleen jotain muita tämmöisiä mahdollisuuksia, juttuja, mitä on, mitkä voi olla niinku sitten niin kuin olla tälle projektille niin kuin myötätuulta sellaisia juttuja mikä edesauttaa tätä.
varmaan joku semmoinen ennennäkemätön sisältö, just varsinkin ne huippujen haastattelut tai joku muu vastaava analyysi, niin sitä ei varmaan ole katsojille hirveästi saatu aikaisemmin. Se on ehkä semmoinen, mitä mä koen, että sit, jos nyt mietitään, että siellä on se aktiivisuunnistaja, joka nyt on kuitenkin suunnistuksen perusteet tietää tälle, niin että se on sitten ehkä semmoista, niin kun heitän tämmöisen veikkauksen, että kun miettii vaikka itsellä omalla kohdalla, niin se on sitten taas semmoista sisältöä, mikä kiinnostaa. Että vaikka niin kun, se on suunnistusopetus, joo, mä tiedän nämä jutut, mutta sitten se, että on jotain semmoista niin kun mielenkiintoista sisältöä siihen suunnistukseen liittyen, mitä nyt ei ole juurikaan missään kohtaa tuotettu, niin just vaikka joku tullut tämmöinen juttu, niin ainakin itseä kiinnostaa ihan älyttömästi. On vähän semmoinen, että se puoli tätä projektia, että haluan rakentaa tätä projektia, että mä saan itse kuluttaa semmoista suunnistusaiheista sisältöä, mitä mä haluaisin katsoa, mutta mitä kukaan ei tällä hetkellä tuota. Oma lehmä ojassa. Yes. Nimenomaan, ja sitten jo niin tämäkin odotan. Ja sitten tämä monipuolisuus tai laajuus, että jos tarjotaan taidolle, fysiikalle ja psyykkiselle puolelle, niin ei sellaistakaan taida tällä hetkellä olla missään. Sitten heikkoudet kohtaan, mä en nyt niin kuin äkkiseltään tullut mitään, nyt ehkä tuolla niin kuin uhka-osiossa, että mitä nyt tässä semmoisia heikkouksia, mutta nyt niin, heikkous, menisikö tuohon nyt sitten se monimutkaisuus, että on monta tekijää tässä hommassa ja niin kuin se, että koko oman koordinoiminen, se on ehkä tässä heikkous. Versus se, että esimerkiksi mulla olisi, niin kuin, jos mulla itsellä olisi taitoa niin kuin noista eri suunnistusvalmennuksen osioista, niin mä voisin alkaa itse sitä videomateriaalia tuottaa. Ja silloin, jos niin kuin yksi tyyppi handlaa koko projektin ja ainakin tämmöistä alkuun, niin se on niin paljon helpompi lähteä liikenteeseen. Mutta tässä on se tilanne, että tämmöinen joukkoponnistus, niin sen koordinointi, niin se on se, ehkä se projektin niin kuin haaste siinä. Tuleeko teille mieleen jotain? Jos mä tekisin SWOT-analyysin, niin mä laittaisin heikkouteen just sen nykytilanne, että meillä ei ole vielä niitä videoita, eikä me ole vielä saatu niitä asiakkaita. Ehkä ne uhat on semmoinen niin kuin tulevaisuuteen liittyvä heikkoudet, että on se nykytila, että pitäisi vaan tehdä. Ei ole vielä videoita, ei ole vielä asiakkaita. Kyllä se, että jos olisi olemassa olevia asiakkaita, niin se on niin kuin helppo niin kuin tavallaan kysyä, että mitä muuta te haluatte. Ja se on just se, että sit, kun saa sen jonkun määrän porukkaa, niin sitten se kehittäminen helpompaa, koska voit kysyä asiakkaat, mitä muuta te tarvitsette, mitä olette mieltä näistä, mikä toimii, mikä ei, mutta sitten kun lähdetään nollasta liikenteeseen, niin se on just semmoinen, että no, toivottavasti lähdetään oikeaan suuntaan tämän homman kanssa heti niin kuin ensisteppeistä, ettei tarvitse niin kuin uudelleen tehdä asioita. No, mä oon valmis ottaa taloudellista riskiä tämän projektin kanssa. Tämä on mulle semmoinen intohimo juttu. Mä oon valmis laittaa vaikka joitain tuhansia euroja tuohon noin ilman, että niinku on mitään tietoa, että tuottaako tämä niinku penin jeniä, mikä totta kai helpottaa homman niinku käyntiin polkaisua. Sitten se, että mä oon niinku tehnyt näitä myynyt verkkokursseja, verkkopalvelujuttuja, opiskeluaihetta, niin ei tarvi niinku taaplata sillä puolella, kun on heti alusta asti se näkemys, että mitä se kannattaa rakentaa ja vaikka mitä verkkokurssialustaa käyttää ja miten sitä markkinointia sitten tehdään. Sitten mun mielestä älyttömyys on vahvuus on myös, että kaikki tieto on niin kuin olemassa jo. Se on vaan se, että miten se nyt niin kuin kanavoidaan sille, että se on niin kuin saatavilla, että se purkitetaan. Eli niin kuin ei tarvitse niin kuin lähteä nyt niin kuin purkamaan osiin silleen sitä, että tätä suunnistusta ja kehittää jotain suunnistusvalmennuksen tietoutta ja tämmöistä, niin kuin, että miten nyt et kun osaamista löytyy, tässäkin puhelussa on monta tyyppiä, jotka niinku varmasti pystyisi niinku aikamoisen läjän niinku hyviä valmennusvideoita tuottamaan ihan nykyisellä osaamistasolla aika monistakin aiheista, mitkä on ainakin aloittelijoille tai jollekin junnuille erittäin tärkeitä matskua. Ja tässä on se helppous, että niinku löytää oikeat tyypit, hoitaa käytännön järjestelyt kondikseen, saada purkitettua se tieto kasaan ja laittaa se sitten saataville. Ja sitten just tämä liikuntaseteli, etenkin nyt loppuvuoteen, että siellä taas
joulukuun viimeisellä viikolla, niin yleensä aika hyvin tulee hyvinvointiverkkokursseille myyntiä, kun porukka suorastaan etsii epätoivoisena, että mihin tämän 100 euroa täältä liikuntasit, eli nyt saisi käytettyä, kun tämä vanhenee 31.12. Että vaikka se niin kuin ennäs omaa rahaa on, niin kaikki halusi johonkin käyttää, niin se voi olla semmoinen, mitä olisi esimerkiksi miettinyt, kuinka monen suunnistaja voi olla se tilanne, että en kyllä yhtään tiedä, mihin tämän 100 täältä liikuntasetelistä laittaa. Ai, tässä on tämmöinen suunnistusaiheinen projekti, ja tuottaa niin kuin tämmöistä hyvää matskua. Okei, no mä laitan sen tähän näin, kun muuten se vanhenee, eikä mulla ole mitään muutakaan, mihin mä sen laittaisin. Niin sen takia tässä on ollut ajatuksella itselle, että saataisiin tämä projekti käyntiin nyt myytävään kuntoon sen joulukuun loppupuolelle mennessä, niin päästä hyödyntämään tämä loppuvuoden liikuntaseteli hysteria, ja se voi olla, mistä voi tulla oikeasti useita tuhansia euroja myyntiä, mikä voi olla sitten se raha, millä rahoitetaan kevätkauden sisällön tuottoa. Ja sitten siitä päästäänkin kohtaan rekry. Näissä viimeisissä muutamassa osassa, mitä mulla on täällä, mä en ehtinyt sen enempää slideihin näitä jatkupointteja kirjoittaa, mutta mitä nyt tarvitaan tällä hetkellä, niin yksi on se, että tyyppejä, jotka olisi kehittämässä sitä sisältökarttaa, kirjoittamassa auki. Se on semmoinen aihe, mistä varmaan voisi ottaa oman videopuhelun porukan kanssa pilkkua, että mitä sisältöä tänne laitetaan, mitä kategorioja, mitä oppitunteja, mitä tässä katettaisiin. Koska se on just se, että mitä tarkempi kartta meillä on, kun sitä lähdetään tekemään, niin sen paremmin sitten niin koko homma pyörii. Sitten on myös ensimmäiset niin kuin videosisällöntuotteet, jotka haluaisivat sitä videomateriaalia lähteä tekemään. On se vaikka sitä suunnistajan talviharjoittelusta, mikä on nyt olennaista, tai että kun nyt on sitä yösuunnistuskautta, niin vaikka yösuunnistus olisi ehkä se osa-alue, mihin voisi pureutua. Niitä erilaisia kuivaharjoittelujuttuja, mitä vaikka talvella tehdä. Tai alkaa valmistelemaan vaikka sitten keväälle, että mikä voisi olla se aloittelijan kurssi tai se Jukola-koulu, mitä tehdä. Eli tyyppejä, jotka niin olisi niin niitä, jotka koko niitä käsikirjoittaa valmennusvideoita ja sitten kuvaa niitä. Ja siitä, jos tämä etävalmennusjuttu tässä nyt ottaa tulta alleen, tai että ihan vaan, että joku nyt tekemään sitä markkinatutkimusta asian tiimoilta, ole yhteydessä seuraajia, juttelee heidän kanssa, niin koska jos sieltä löytyy tarvetta ja löytyy pari kolmekin seuraajia, jotka voisi semmoisen panostaa, niin se voi hyvä syykys olla, että tässä vielä niin aika nopeastikin mä voisin niin palkata suunnistusvalmentaja ainakin osa-aikaisesti. Eli siihen tyyppejä, jotka haluaisi olla mukana sen sisältökartan kehittämisessä, tyyppejä, jotka haluaisi tehdä sitä valmennusvideoita sinne alustalle, ja sitten tyyppi, joka lähtisi tekemään sitä etävalmennuksen markkinatutkimusta ja mahdollisesti haluaisi olla vaikka siinä tämmöistä valmennusta tehdä, että sitten jos joku jotain maksavaa asiakasta siihen löytyy. Ensimmäistä kategoriaa, mitä tulee mieleen. Mitä tuumaatte? Tuleeko jollakulla nyt mieleen joku niin kuin osa-alue, missä niin kuin haluaisi olla mukana? Ja tosiaan nämä kaikki on semmoisia, mistä niin kuin mä sitten maksan palkkaa. Ei tarvitse hyväntekeväisyyttä tehdä. Että onko niin kuin teillä jollain, jolla tulee heti mieleen, että hei, toi olisi se, missä mä voisin olla mukana kiinnostaisi olla. Niin voi nyt jo heittää sieltä, että hei, kiinnostaisi. Seuraava kohta, mihin tähän voidaan mennä, on se palkkaus. Mulla ei nyt ole mitään semmoista selkeää sapluuna, että mikä verran siitä sitten niin kuin palkkaa silleen maksaisi. Esimerkiksi jos niin kuin tuottaa vaikka nyt sitä videomateriaalia, että se on semmoinen urakkahomma, niin mä näen, että se on sitten semmoinen, että yhdessä vaikka vähän suunnitellaan, että mitä oltaisiin tekemässä,
sovitaan sille hinta sille jutulle, ja sitten mä ostan niin kun tekijältä sen videomateriaalin. Jos on sitten etävalmennusjutun tekemistä, sitten mä voin ihan niin kun, palkkaa maksaa, vaikka tuntipalkkaa siitä hommasta. Tosiaan niihin videoihin, niin mulla ei mitään selkeää sapluunaa, että minkä verran maksaa mistäkin videosta, koska se riippuu nyt siitä, että millainen video se on, että kuinka työllä se on vaikka tuottaa, että mikä niin kuin on sopiva vaikka urakkahinta, jos jostain videokokonaisuudesta tai tietystä osiosta, jos tuohon tekee, niin se on semmoinen, mitä sitten niin kuin keskustellaan ja neuvotellaan, että mikä on semmoinen hinta, millä kukin sitten kokee, että lähtisi sitä tekemään. Ja sitten tuohon sisältökarttajuttuun, niin mä oon miettinyt, että se voisi olla silleen, että ketä siinä haluaa olla sitä työstämässä, niin vaikka joku nimellinen, että onko se sitten vaikka, että okei, että satanen per nuppi, ketkä on sitä työstämässä, ja sitten vaikka marraskuun aikana työstetään sitä kuntoa ja kondikseen, vaikka sitten ottamaan muutamat videopuhelut. Niin se voisi olla esimerkiksi semmoinen esimerkki siitä, että jos haluaa siinä, että ei välttämättä sisältöä tuottamassa, mutta aina suunnittelemassa sitä, että mitä tässä tarkalleen ollaan niin kuin tekemässä. Ja käytännön stepit nyt sitten just on löytää tekijöitä ja lähteä tuottamaan niitä ensimmäisiä videoita, koska sitten kun me saadaan ekat videot, pystytään tuottamaan sitten somematskuu, saadaan verkkoalustaa julki, mikä voi olla ensimmäinen betatesti, semmoinen ilmanen, että hei, luot tunnarit, pääset katsoa videoita, antaa palautetta. Ja sitten kun sinne on saatu tarpeeksi videomatskuu ja saadaan palautetta ja porukan tietouteen tätä ja vaikka seuraajakuntaa kasattua, niin sitten voi lähteä miettimään sitä, että hei, olisiko tämä nyt siinä pisteessä, että tätä voisi alkaa niin kuin myymään maksullisena palveluna. Niin se on nyt se juttu, ja just se, että jollakulla tulee jotain nimiä mieleen, että hei, toi tyyppi voisi olla sopiva tai kiinnottunut tästä, niin ehdottomasti laittakaa linkki eteenpäin, kertokaa eteenpäin, ja mulle sitten voi laittaa just nimeä ja puhelinnumero, että hei, otapa tohon tyyppiin yhteyttä, että toi voisi olla hyvä tyyppi tähän näin. Ja tosiaan aikatauluajatus tässä olisi se, että se ensimmäinen tuote tai juttu olisi myynnissä siellä sanotaan joulukuun puolivälin mennessä niin, että siellä joulukuun lopussa sitä voidaan markkinoida tälle liikuntaseteli yleisölle. Ja siinäkin ehkä joku aloittelija tämmöinen kurssi olla, että on siellä paljon kuntoilijoita, jotka käyvät polkujuoksussa tai muuten juoksentelee ehkä kuntorasteella ja vaikka ehkä Jukolassa sitten. Joku tämmöinen aloittelijakurssi tai muu saattaisi kiinnostaa. Yes. Mun slaidit loppu nyt siihen ton osalta. Ja vapaata keskustelua tässä kohtaa. Ei kukaan jaksa enää sanoa mitään. Niin tyhjentävä slideshow. Ei, kyllä tuossa tuli ihan hyvin tuli kyllä koko siis idea ainakin. Tosiaan sen verran vielä sanoin, että tämä Discordi nyt meillä on tarkoitus olla se keskustelualusta tässä. Et kaikki videopuhelut, jutut, mitä on, hoidettaisiin Discordin kautta. Sitten täällä on näitä eri keskustelukanavia, missä sitten käydä keskustelua muuta tiedotusta. Tämä on semmoinen, mikä Discordin linkinkin voi jakaa sitten jollekulle, että hei, hyppääpä Discordiin, kysyppä sieltä tyypeltä viestiä tai heitäpä tonne noin, että hei, olisin kiinnostunut ja näin poispäin. Tästä on tarkoitus luoda se koko jutun semmoinen keskuskanava. Niin, käytännössä sisäiseen viestintään, mutta myös ihan siihen julkiseen viestintään, että tästäkin on mahdollista tulla semmoinen, että täällä voi käydä sitä yleistä keskustelua ihan mistä vaan periaatteessa suunnistukseen liittyvästä. Ehkä Facebookissa sitä jonkin verran käydään tällä hetkellä siellä suunnistusryhmässä, mutta kun Facebook on niin huono alusta, että se jaottelee niitä
jonkun muun kuin ajan perusteella ja valitsee ylös ja alas eri suuntia, eri julkaisuja, niin se on ehkä vähän huono siihen toisaalta. Joo. Eli tässä on ajatus kanssa se, että ajatus kanssa, että on täysin avoin ryhmä tänne, kuka tahansa suunnistaja voi tulla. Ja tota, jos ajan kanssa tänne tulee enemmän porukkaa, että tuonne alkaa jotain keskustelua syntyä johonkin noihin keskustelukanaviin ynnä muihin, niin hieno homma ja näin poispäin. Esimerkiksi Facebookissa on se, että se on niin täynnä sitä häiriötekijää, siellä on notifikaatioita ja kaikkea tämmöistä, niin se, että kun on tämmöinen keskustelualusta, missä ei mitään muuta kuin se yksi aihe tai kaikki Discord-kanavat, missä nyt olet, niin tota, tämä vahvuus on just se, että pystyy milloin tahansa hyppää videopuheluun tai äänipuheluun tässä porukan kanssa, ilman että jakaa jotain Zoom-linkkejä tai muuta. Niin tota... Ja siihen voi tehdä toki niin, että sitten kun saadaan niitä asiakkaita, jotka maksaa sit palvelusta, niin on ns. Sitäkin, niitä keskustelukanavia, mihin pääsee vaan, jos on niinku tilaa ja ns. Ja sitten siellä, jos ne valmentajat responsaa kanssa Discordin kautta, niin siinäkin voi olla niinku ne kanavat, missä sä voit kysyä valmentajilta sitten jeesiä tai jotain vastaavaa. Siinä voi tehdä ihan mitä vaan, mitä tulee mieleen periaatteessa. No. Jep, mutta tosiaan, heittäkää, jos tulee jotain mietteitä, ajatuksia, mitä haluatte vielä sanoa. Ja sit jos miettii, jos ei tule, niin tota, sit mun puolesta niin kun meillä on ainakin nyt virallinen osuus on ohi. Joo. Tavallaan jos miettii just toi sisältökartta aika iso, niin just se, että ei siinä ole mikään kiire saada sitä kaikkea materiaalia. Ja se, no en mä tiedä, se yksi uhka, mikä siinä tavallaan on se, että sitä materiaalia on niin eri kategorioista. Mutta toisaalta, sit vaikka siellä joku henkilö A tekisi vähän silleen, että se sivuaa vaikka henkilön B-videoon, niin en mä tiedä, haittaako se mitään, koska sitten sen tekee eri henkilö, niin se on kuitenkin vähän eri näkökulmasta mahdollisesti, varsinkin kun suunnistuksessa sama henkilö tai eri henkilö tekee reitinvalinnasta videon tai jostain rastinotosta, niin se on kuitenkin erilainen se menetelmä mahdollisesti. Esimerkiksi jossain siinä henkisen puolen jutussa, niin voi hyvin nähdä, että siellä voi olla niin kuin samoista, just hyvinkin samoista asioista, vaikka muutama eri tyyppi, niin kuin kertoa se oman näkemyksensä ja mitä hahmottaa asioita. Se voi olla niin kuin arvokaskin juttu siellä, että samasta aiheesta on vaikka muutama eri tekijä niin kuin näkemys ja vaikka siitä suunnistusajattelusta. Se voisi itse asiassa olla aika mielenkiintoinen just, että sulla on vaikka yksi sisältö joku juttu, että otetaan vaikka jotain huippusuunnistajia ja niille esitetään joku kartta tai rata tai joku kisan jälkeen, missä on käynyt saman radan. Itse kanssa käydä haastattelua, että okei, miten tämä kisa meni, miten sä hahmotit tätä ynnä muuta, mitä siellä tapahtui siinä ajattelussa kaikessa. Ja sitten sulla olisi vaikka kolme erilaista suunnistajatyyppiä tai suunnistusajattelijaa, jotka käy saman radan jutun läpi. Ja sä hahmotat, että sama rata, sama maasto, ja nämä hahmotti nämä asiat ihan eri tavalla, tai niitä niinku tapaa katsoa sitä suunnistusta ihan erilainen. Niin sekin voi olla niinku arvokasta, että niinku, joka syntyy parempi kuva sitä, miten tätä suunnistusta voi lähestyä.